että kun mä sanoin, että ei se kuule ja itsekin siinä soitti. Ja sit kun mä sanoin, että älä niin paljon soita pianoa, kun et sä kuuli sitä pianoa. Miten mä helvettiin se? Jumalauta! Onko se suolavesi, miten mä olen pitkään syönyt? Ei tämä vain mitään herkkua ole. Ei se suolavesikään kyllä mikään kormea terja olla. Mut piti sitten syödä, kun ei pelkä juomalla. Uudestaan tää pianoa viputusta. Kun en mä jaks kuunnel. Terreste blocco. Jos sä itse kuulisit ja soita, niin ehkä soitais. Kyllä ihminen niin paljon tyhmä voi olla. Ei. Jos se lähtisi... Ihan sama se tommonen pianisti on ja kun ei he mitään kuulu. Kyllä sekin voi olla yksi Mozartti, kun ei jäi olleen. Mitäs perka nyt?